muistaakseni Sarkomaa ja Kanerva. Vahasalo, no sitä voi. Moi, missä sun huone on? Onko sun se Kimmon huone? No, nyt me katsotaan, jos siitä tulisi meille. Kiitos. Moi. BenTV jatkuu myös tänä vuonna ja uuden vuoden kunniaksi mulla on uusi työhuone, kattokaa. Vitsi, ei tää on mun. Tää on entisen kansanedustaja Kimmo Sasin entinen työhuone ja Kimmo valitsi tän sen takia, että kun se katsoi tästä ikkunasta ulos, niin se näki siellä Mannerheimin ratsastajapatsaan. Kun Kimmo jäi pois, niin tää huone on ollut sen jälkeen kansanedustaja Sari Sarkomaan käytössä, joka Sari on yksi meidän eduskuntaryhmämme kaikista ahkerimmista kansanedustajista. Ja niin, tässä kuvassa itse asiassa Sari on lomalla Roomassa. Ajattelin tällä kertaa puhua vähän presidentin tuosta itsenäisyyspäiväpuheesta ja siihen liittyen vähän maahanmuutostakin. Tämä alkanut vuosi on muuten poliittisesti poikkeuksellisen mielenkiintoinen. Keväällä pidetään kahdet vaalit, eduskuntavaalit ja europarlamenttivaalit. Ja syksyllä saattaa vielä olla maakuntavaalit. Tärkeimmät uskoakseni on eduskuntavaalit ja niissä näyttää uusienkin kalluppien mukaan siltä, että käydään pääministerivaali Antti Rinteen ja Petteri Orpon välillä, onko suurin puolue SDP vai kokoomus. Eduskunnassa riittää vilinää tämän alkuvuoden. Hallituksessa hommat on vähän niin kuin tehty ja täällä eduskunnassa on sitäkin tärkeämpiä asioita vielä kesken. Ennen kaikkea sote-uudistus ja tiedustelulait. Uskon, että molemmat saatetaan maaliin vielä tämän kevään aikana. Presidentti piti vuoden aluksi perinteisen uuden vuoden puheensa ja sitä on hyvin laajasti kehuttu, niin minäkin. Erinomainen puhe. Jonkun verran nillittämistä on riittänyt siitä, että kun presidentti sanoi, että maahanmuuton ja maahanmuuttajien osalta viittasi siihen, että olisi hyvä, että myös näissä yhteisöissä ihmiset itse katsoisivat myös toistensa perään. Mun mielestä valittaminen tästä on ihan turhaa. Siinä oli sitä samaa presidentti Sauli Niinistön ajatusta kuin silloin, kun hän toi esiin keinoja yrittää ehkäistä nuorten syrjäytymistä ja korosti siinä yhteydessä sitä, että jokainen meistä, jokainen yksilö voi omalta osaltaan yrittää vähän katella ympärilleen ja auttaa niitä ihmisiä, jotka ovat vaikeuksissa tai sellaisiin joutumassa. Humanitaarisesta maahanmuutosta puheen ollen. Euroopan unioni ei viime vuonnakaan päässyt eteenpäin yhteisessä pakolaispolitiikassa. Toivottavasti tänä vuonna päästään. Tavoitteena on siis se, että Eurooppaan ei tultaisi henkensä kaupalla itsensä kipeäksi maksajan ihmissalakuljettajien kuljettamina, vaan Euroopan unionin osalta haettaisi sitä turvapaikkaa jo ulkorajoilla. Siellä olisi vastaanottokeskukset, siellä olisi pakolaisleirit ja siellä katsottaisiin, ketkä on vainoa paossa, ketkä ansaitsee turvapaikan Euroopasta ja ketkä on sitten enemmän taloudellisia siirtolaisia, joiden kohdalla tämä humanitaarinen maahanmuutto ei ole oikea keino hakeutua Eurooppaan. Kun tähän päästäisiin, niin sitten siellä tarkistettaisiin pakolaisleireillä tämä vainoaminen ja oikeus turvapaikkaan ja sitten jaettaisiin vastuuta Euroopan maiden kesken solidaarisesti. Sellaiset maat, jotka eivät sitten suostuisi millään ottamaan näitä turvapaikan saaneita pakolaisia vastaan, nämä maat sitten esimerkiksi taloudellisesti lähtömaita tukien osallistuisivat vastaavasti tähän systeemiin. Näin toimien meillä ei olisi sitä ongelmaa, mikä nyt on Euroopassa, eli vuoden 15 pakolaiskriisin seurauksena meillä on tuhansia, ellei kymmeniä tuhansia ihmisiä Euroopassa, joilla ei ole oikeutta olla maassa, mutta joita ei myöskään voida palauttaa kotimaihinsa. Päästäisiin tilanteeseen, jossa Euroopan ulkorajoilla ratkaistaan tämä pakolaisstatus ja sen jälkeen olisi lailliset, turvalliset reitit Eurooppaan. Ei oikeastaan muuta tällä kertaa. Taas viikon päästä palataan asiaan. Moi!